On taas kotikirkon kanavan aika ja minun nimeni on Panu Malkasilta ja tämä on Alajärven seurakunnan ohjelma. Tässä jaksossa on viime viikon tapaan vieraana Jouni Jokitalo, Ismo Pitkänen, Alajärven seurakunnan kanttori ja Kirsti Joensuu. Heidän kanssaan keskustellaan 27.4. kello 19 tulevasta On kaunis synnyin maamme miesten ja poikien virsilaulu ilta Alajärven kirkossa. Siis yhteislauluilta ja yhteislaulusta puhutaan tässäkin jaksossa, koska meillä oli niin hyvä keskustelu ja niin pitkä keskustelu, että se ei yhteen ohjelmaan mahtunut, niin päätin, että jaetaan se sitten kahteen ohjelmaan, kun on hyvää keskustelua. Otetaan seuraavaksi mukaan tähän ohjelmaan Jouni Jokitalo, Ismo Pitkänen ja Kirsti Joensuu. Raamattu sanoo kirjeessä Efesolaisille luvussa 5 näin. Veisatkaa yhdessä psalmeja, ylistysvirsiä ja hengellisiä lauluja. Soittakaa ja laulokaa täydestä sydämestä Herralle ja kiittäkää aina ja kaikesta Jumalaa, Isää, meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen nimessä. Ja tätä edeltää se, että kuinka Raamattu puhuu siitä, että kuinka kristityn ei kuuluisi elää. Ja sitten kehotetaan, että vaan antakaa hengen täyttää itsenne. Ja ikään kuin vastauksena annetaan musiikki, niin jotenkin vähän vähättelevästi ehkä sanottu, mutta hienon työkalun Jumala on antanut, että pysyy nämä tärkeät asiat niin kuin mielessä, niin kuin musiikin avulla. Että siinä on musiikilla suuri merkitys, vai mitä ajattelette? No, tuli tuosta mieleen vaan, että muistaakseni se on kirkkomusiikin pienoisevankeliumi justiin tuo Raamatun kohta, minkä luit tuolta. Hyvin olit osannut valita sen tuota. Mä oon valmistautunut tähän. Kyllä. Eli kyllähän meidän virsiä ja laulujen juuret, niin nehän löytyy sieltä Raamatusta. Ja Raamattuhan meille antaa perustelut, että minkä takia meillä Jumalan palveluksessa on virsiä ja on muuta musiikkia ja laulamista, että jos ajatellaan meidän kirkkomme luterilaista kirkon virsilaulun juuret, niin kyllähän ne nousee näistä psalmeista. Ja sehän nyt on Raamatussa tavallaan laulu, psalmit on Raamatun virsiä. Ja varhaiset kristilliset hymnit, niin nehän siellä on ollut meillä pohjana virsilaululle ja hengelliselle laululle. Ja sitten aikoinaan tietysti tuli virsirunoilijat ja tämän tämmöiset mukaan, että syntyi tämä kansankielinen virsi, tämmöinen mitallinen säkeistö, niin se on helpompi toteuttaa kuin joku tämmöinen psalmilaulu. Ja jos vielä jatkan tuosta, niin kyllähän meidän kirkko tunnetaan tämmöisestä seurakunnan yhteislaulusta, seurakunnan yhteisestä virrestä. Sehän on meidän niin kuin kirkkomme oikeastaan rikkaus. Joo, ja kyllä varmaan niin kuin monesti, kun on joku vaikea hetki elämässä, niin kun saa laulaa, niin kun ei jotenkin osaa sitä tunnettaan pukea sanoiksi, niin sitten kun se laulun keinoin, että no noin mä just ajattelen, en mä sitä osannut itse sanottaa, mutta kun sai sen tässä laulaa, ja ehkä se sävellekin tuo sen lisäarvoa, että jotenkin se menee tuonne sisimpään upealla tavalla, niin se auttaa myös sanottamaan jotain, mitä ei niin kuin ikään kuin itse pystyisi. Ja virsissäkin varmasti niin just nimenomaan sitä elettyä elämää siellä ja Sionin lauluissa ja näin, niin ei ole mitään uutta tämän taivaan alla niin kuin saarnaa ja sanoa, että niin kuin uudestaan ja uudestaan ne laulut puhuttelee. Laulujen kautta julistetaan myös Jumalan sanaa, niin onko teillä itsellä kokemusta, että olisi joku hengellinen asia avautunut nimenomaan laulun kautta ja se olisi edesauttanut sitä, että tästä tässä hommassa on kyse? Niin, toisaalta kyllähän se laulu ja musiikki, niin kyllähän se on yksi viestintämuoto. Mm. Ja sillä viestitään tiettyjä asioita eteenkäsin ja halutaan kertoa tietyistä asioista. Hetken, kun mä muistelin, että meillä on tämmöinen säveltäjä Kalevi Aho joskus aikoinaan, kun se oli 4. sinfonia, ja se oli sen säveltänyt, ja se siihen oli sitten laittanut esipuheeksi jotakin sellaista, että
musiikki on niin kuin ihmisen puhetta toinen toiselle. Ja välittää siinä samalla erilaisia tunteita, ja ne voi olla ilon tunteita, surun tunteita ja kaikkia muitakin maan ja taivaan väliltä tämmöisiä tuntemuksia, tunteita. Että se on tavallaan niin kuin viestintää toinen toisille. Jouni. No joo, ei mullakaan välttämättä tule semmoista erillistä kokemusta mieleeni, mutta ajattelen esimerkiksi niin, että vaikka nyt Jumalan palvelus saarna, niin sitä edeltää aina virsi. Ja se virsi on yleensä semmoinen, joka johdattelee siihen saarnaan. Ja parhaassa tapauksessa tietenkin se virsi sitten, kun se kuulija kuuntelee tai se laulaa, niin se jo tavallaan ikään kuin avaa niitä korvia sitten kuulemaan sitä saarnaa, että miten se saarna täydentää. Että ne niin kuin täydentävät toinen toisiaan. Ja sillä tavalla sitten tietysti edesauttaa sisäistämään myöskin sitä saarnan kautta tullutta viestiä. Sitten ajattelen niin, että niin kuin virsissäkin ja lauluissa, niin sen runon taustalla on aina joku ajatus. Ja esimerkiksi virsistä on löydettävissä virsikirjat.fi-sivustolta. On löydettävissä virsistä taustatietoa. Ja sitten kun on saanut tämmöisiä yhteislaulutilaisuuksia olla juontamassa, ja sitten olen sen aineiston pohjalta pitkälti rakentanut sen juonnon ja tutkinut niitä taustatietoja, niin se jotenkin avaa vielä enemmän sitä virren sanomaa, että siellä on tämmöinen ja tämmöinen tapahtuma siellä taustalla. Ja sitten jos tullaan tähän virsilauluiltaan, mitä se liittyy tähän kysymykseen, tähän tulevaan virsilauluiltaan, tämähän on juonnettu, jossa vähän sitten avataan niitä, ei välttämättä kaikkien virsien taustoja, mutta osan virsien taustoja, niin tämmöiset juonnetut virsilauluillat on siinä mielessäkin mukavia tilaisuuksia, että sillä nimenomaan, kun se kuulijalle avautuu se virren tausta ja sitten se lauletaan se virsi siihen päälle, niin ja kun sanoit, että tavallaan niitä samoja, ikään kuin vanhoja sanoja, mutta ne voi avautua meille uudella tavalla, niin siinä voi löytää vielä jotakin uutta. Että tällaista minä en tämmöisestä virrestä vielä ollut löytänytkään. Ja sitten ajattelen niinkin, että kun ajatellaan, kun puhuit tuossa aikaisemmin, Panu, että joku toinen on sanottanut sen, mitä minä olisin ikään kuin halunnut sanoa, ja se tuntuu hyvältä, niin mä mietin sitäkin, että jos nyt ajatellaan, että on vaikka tämmöinen ahdistunut hetki ihmisellä, niin on jotenkin niin kuin valmiisiin sanoihin helpompi laulaa muista Jeesus minua voimieni uupuessa, kun sitten sanoa se ääneen. Tai ihan vastaavasti kiittäminen voi olla helpompaa, että ajatellaan vaikka kiitos sulle Jumalani armostasi kaikesta, jota elinaikana niin olen saanut tuntea, virren sanoja lainaten, kuin sitten, että sanoa se kiitos ääneen tai vaikka rukoilla hiljaisuudessa. Eli myöskin nämä laulut, mihin aikaisemminkin viittasin näin rukousmielessä, niin ne tarjoaa meille jonkun semmoisen valmiin ikään kuin asetelman. Ja sillä tavalla, ja mistä Ismo puhui tuosta, että se sävelkin sitten ikään kuin kaksinkertaista sen vaikutuksen, niin myöskin, että se sävel on tuttu. Jos ajatellaan virsiä, meillä on paljon vanhoja virsiä, joiden sävelmät on meille tuttuja. Niin jotenkin se tuttuus, se tuo semmoista turvaa ja tietynlaista tunnetta siihen mukaan, joka sitten vahvistaa sitä sanomaa. Ja tämähän varmasti onkin tarkoitus lauluissa, että ne sävel ja sanat tukevat toisiaan niin, että se laulun sanoma, mitä se runoilija on halunnut sillä laululla sanoa, niin se avautuu laulajalle ja kuulijalle. Ja parhaassa tapauksessa, kun näin käy, niin nehän on niin kuin pienoissaarnoja sitten nämä virret ja hengelliset laulut. Todellakin. Nyt Jouni pääsi oikein semmoiseen asiaan, että mikä minäkin voi ruveta innostumaan. Siis tuo taustojen avaaminen, niin sehän on älyttömän hieno juttu, ja miten se saattaakin tietyn taustan avaaminen tuoda siihen laulettavaan virteen uusia näkökulmia. Esimerkki kaikki tuntevat meillä hautia sisällä olettavaa virsin 631, oi herreys mä matkamies maan. Ja kun ajatellaan, että se on hautias tilanne, missä sitä lauletaan, niin sitä aletaan laahaamaan ja lauletaan oikein synkeästi sitä
Mutta kun luetaankin sen runoilijan taustatiedoista tai viren taustasta, niin, niin sehän on siis oikeastaan aika iloinen huokaus Jumalan puoleen. Oi Herra, jos mä matkamies maan, lopulla matkaa nähdä sinun saan. Eikä sillä tavalla, että oi Herra, jos mä matkamies maan, lopulta ei missään tapauksessa. Mm. Niin sehän muuttuu se viren luonne ihan täysin toiseksi. Mm. Ja nykyisin varsinkin tämä meidän nykyinen virsikirja, niin silloin kun se tuli, niin puhuttiin sisältölähtöisestä laulutavasta. Ja ajateltiin sitä, että nämä teksti ja melodia, ne pitäisi tukea toinen toisiaan, niin kuin äsken sanoit tuossa. Että ne pitäisi kulkea käsikäsitys, pitää toisiaan niin käsitä kiinni ja tällä tavalla yhdessä vie eteen käsi. Eikä sillä tavalla, että on kaksi eri asiaa, jotka toteutetaan eri tavalla. Ja niinpä mä monesti itse ajattelinkin näin, että kun mielessäni jotakin virttä, miten mä sen soittasin, niin, niin mä luen sen tavallaan runon muodossa sen tekstin, niin se auki ihan toisella tavalla. Kyllä. Onko teillä itsellä jotain merkittäviä muistoja tällaisista yhteislaulutilaisuuksista? Jouni. No mä oon saanut olla ihan lapsesta asti mukana lukuisissa yhteislaulutilaisuuksissa. Ja jotenkin olen juurtunut tällaiseen perinteeseen ja olen myös saanut olla suunnittelemassa monia tällaisia tilaisuuksia ja myöskin saanut olla toteuttamassa niitä esimerkiksi juontajana tai esilaulajana. Ja on monia hienoja kokemuksia kertynyt matkan varrelta. Mutta vaikka yhteislaulutilaisuuteen ja tavallaan sen vaikuttavuuteen, niin monesti vedetään yhtäläisyysmerkki siihen väkimäärään nähden. Totta kai se on hienoa, kun on kirkko täynnä väkeä ja siellä kun lauletaan, niin onhan se vaikuttava kokemus. Niin kun kysyit merkittävää muistoa, niin haluan nostaa merkittävämmäksi kokemuksen semmoisen yhteislaulutilaisuuden, jossa oli vain niin sanotusti kourallinen laulajia. Olin vaimoni ja lastemme kanssa äitini äidin, eli mummoni luona vanhainkodilla. Mummo oli jo yli 90 ja sairaudet estivät mummo asumisen kotona. Muistikin häneltä oli mennyt niin, että ei hän minuakaan tuntenut, vaikka jollakin tavalla varmasti aisti, että siinä on tuttu ihminen ja tuttuja ihmisiä on vierailemassa hänen luonaan. En ollut pitkään aikaan mummoa tavannut. Hän oli tuolla Kerimäellä Itä-Suomessa, asusteli. Ja mummon puhe oli mennyt kovin katkonaiseksi ja siitä keskustelumisesta ei tahtonut tulla oikein mitään. Ja istuin siinä mummon vieressä hänen vuoteellaan ja yritin keskustelua siinä ylläpitää. Ja sitten kysyin viimein mummolta, että lauletaanko. Mummo katsoi minua ja hymyili ja tulkitsin sen myöntäväksi vastaukseksi. Aloin sitten laulamaan siinä erästä hengellistä laulua, jota muistin mummoni usein laulaneen. Ja sitten minun muu perhe siihen yhtyi siihen lauluun ja myös mummoni. En unohda sitä koskaan, miten tuo, voisiko sanoa, että jo vanhuuden runtelema jollakin tavalla, tuommoisella käheällä ja katkonaisella äänellä juuri äsken puhunut mummoni sitten rupesi laulamaan ja tuntui, että se niin kuin rypyt sileeni ja kasvot oli hymyssä ja aivan semmoisella kirkkaalla ja heleällä lapsen äänellä lauloi tämän koko laulun mukanamme alusta loppuun ja muisti kaikki sanat oikein. Se oli hyvin vaikuttava kokemus myös siksi, että se oli viimeinen kerta, kun näin mummoni. Mutta myös minusta se kertoo musiikista ja laulusta ja yhteislaulun merkityksestä kaiken olennaisen. Tämmöinen muisto. Sanattomaksi vettä. Onko teillä muuta? Ihan täysin sanattomaksi. Vaikuttavasti jo. Oli vaikuttava kertomus. Kyllä. No. Mulla nyt ei varsinaisesti niin yhteen semmoista, no toisaalta kyllä kokemuksia on, että mutta jos ei nyt kuitenkaan niihin, mutta niin kantorin näkökulmasta,
jotenkin tämmöinen, missä on paljon laulavia ihmisiä, niin se on aina urahuippukohta. Mm. Sen voi niin kuin sanoa. Ja itse voisin nostaa sitten liittyen lapsiin ja nuoriin, että kun suuri joukko lapsia ja nuoria laulaa sydämensä kyllyestä puhtaasti ja kirkkaasti toivelaulujaan, niin jotenkin siinä hetkessä on mukana niin kuin semmoinen ajatus tulevaisuudesta ja toivosta, että kun näin sydämestä saa laulaa ja se on puhuttelevaa jakaa semmoisia hetkiä. Näin siis Kirsti Joensuu, Jouni Jokitalo ja Ismo Pitkänen. Siitä syystä, että ensi lauantaina Alajärven kirkossa on tulossa miesten ja poikien virsilauluilta otsikolla On kaunis synnyin maamme. Yhteislauluilta. Ilta järjestetään yhteistyössä alueemme rauhanyhdistysten kanssa ja illan päätteeksi ilta palaa tarjolla rauhanyhdistyksellä. Ja kaikki on tervetulleita kirkkoon myös sunnuntaina, jolloin on majataloilta. Ja tähän liittyen Ilkka Rytilahdella on meille terveisiä. Tässä Ilkka Rytilahti, terve. Ensi sunnuntaina on Alajärven kirkossa majatalomessu kello 17. Saarnaa siinä. Tämä on hyvä hetki päättää viikkoja, odottaa vähitellen toukokuun alkamista. Nähdään illassa. Ja tämä majataloilta alkaa siis ensi sunnuntaina kello 17 ja paikkana Alajärven kirkko. Eli tervetuloa kaikki sinne. Muissa vastuissa liturgina, kyseisessä illassa on siis ehtoollinen eli majatalomessu, kirkkoherra Ilkka Lehto ja tämän lisäksi musiikkivastuussa ylistysryhmä Soiht. Eli olet lämpimästi tervetullut majataloiltaan ensi sunnuntaina kello 17 Alajärven kirkkoon. Onko sulla hyviä muistoja rippikoulusta? Ja jotenkin muistelet sitä aikaa, että ne oli hienoja aikoja. Et ehkä jopa niin, että kun pääsis taas sinne. Haluan sanoa, että sen ei tarvi olla taakse jäänyttä elämää. Sitä ei tarvi ajatella, että kun pääsis sinne takaisin, vaan sä voit tänäänkin katsoa, että mitä toiminta on seurakunnassa ja ikään kuin palata niihin muistoihin seurakunnan toiminnassa. Monesti rippikoulussa sanotaan, että tämän ei tarvi päättyä tähän. Ja jos sulla on pitempi tauko jo omasta rippikoulusta, jopa useamman vuosikymmenen tauko, niin edelleen sen ei tarvinnut päättyä siihen, vaan oot vieläkin lämpimästi tervetullut seurakunnan toimintaan. Jeesus on kuollut meidän kaikkien syntien puolesta, meidän ihan jokaisen syntien puolesta. Ja hän haluaa olla osa meidän ihmisten elämää. Eikä vaan osa, vaan hän haluaa olla meidän elämä. Raamattu sanoo, että minä olen tie, totuus ja elämä. Niin ne asiat, mistä rippikoulussa puhuttiin, niin ne on totta tänäänkin. Eli sä oot lämpimästi tervetullut seurakunnan toimintaan ja tervetuloa esimerkiksi miesten ja poikien kirkkolauluiltaan lauantaina tai majatalomessuun sunnuntaina. Tällainen oli tämänkertainen Kotikirkon kanava, joka on Alajärven seurakunnan ohjelma. Minun nimeni on Panu Malkasilta. Vieraana oli Kirsti Joensuu, Jouni Jokitalo ja Ismo Pitkänen. Palataan asiaan taas ensi viikon torstaina kello 17, jos lue sua. Erittäin paljon siunausta ja moikka!